I got something. Long story, I'm fine. I have to shut up. Lili, tänne! Hyvä! No niin, Luna kanssa, mene kyyti. Mene kyyti. No niin, mene venneeseen. Et hyppää siitä. Lili, menehän nyt kyytiin. Mene, mene, mene. Kyytiin. Lippe. Kyllä Lili tänne. Jättää mukaan. Kauta kun näitä ikinä. Ihan älyttömästi. Luna, kato. Tuolla, mikä tuolla? Tuolla. Mitä se jännä?